Niin, ihana, tämmönen nukkia auto. Joo, kyllä. Mautsi. Hyvä värini. No tää on entisöity. Joo, no mut sit ihan mieletön. Tässä on tosi hyvää. Joo. Harvemmin näkee. Vaikka tää oli yks Suomen yleisimpiä autoja oli sillä. Melkein joka mökki. Se on niin pienen näköinen, että... Joo. Ja sit yllätyy miten pieni se on. Joo. No takapenkille. Mieletön, upea. Joo.